Reima tässä. Tällä kertaa tulee hyvinkin tekninen fiilistelyvideo. Sen pääosassa on kaksi kynää, eli manuscript, kalligrafia, tekstauskynä, joka tässä justiin näkyykin, sekä Pentelin Sivellin tussi GFKP. Tämä jälkimmäinen saattaa olla jollekin jopa tuttu. Mä piirtelin tuossa vuodenvaihteessa kovasti tällaista magneettimies supersankaritarinaa, vähän tämmöisten amerikkalaisten supersankaritarinoiden hengessä. Ja käytin siis näitä välineitä siinä tussaamisessa. Tavallaan tämä videokin liittyy siis siihen sarjikseen. Koska sarjakuva on mulle rakas harrastus eikä työ, käytän niitä välineitä, jotka tuntuu parhaalta. En siis hae kaikissa ratkaisuissa nopeutta tai edes helpoutta, vaan sitä, mikä tuntuu mukavimmalta ja etenkin sitä, millä tulee parhaan näköistä jälkeen. Se, mikä tällä hetkellä on mulle se paras, on ihan nämä melko perinteiset välineet. Näillä on nautinnollisinta piirtää. Pientä murrosta tai muutostakin oli tuossa ilmassa ja siksi oikeastaan tämä videokin nyt tuli tehtyä. Joskus 25 vuotta sitten mä aloin käyttää luonnosteluun sinikyniä. Niiden huono puoli on siinä, että ne ei ole ihan yhtä tarkkoja kuin lyijykynät. Mä ostin muistaakseni Tallinnasta silloin nipun siis Stadlerin faksikyniä ja niihin mä oon sitten jäänyt jumittamaan. Sinikynillä on hyvänä puolella se, että niitä ei tarvitse kummata niitä luonnosviivoja ennen kuin skannaa ne sarjakuvasivut. Jälki näkyy hyvin muun muassa tässä magneettimieslehden ykkösnumpan ruudussa. Ja toi sinikynä toimii hyvin kyllä kopiopaperille. Lisää todisteita tässä alkurähdyssarjan aloitusruudussa. Mä aloin jo edellisen lehden aikana kokeilla taas lyykkärin luonnostelua vähän isommassakin mitassa. Tosiaan ihan siis laiskuudesta johtuen ja kun en ole jaksanut kumittaa, niin mä oon pitkään luonnostellut sinikynällä, mutta myös lyijykynällä aina kun pysty. Esimerkiksi tämä magneettimieslehden mainoksen tekemäni kuvan mä tussasin koneessa Clip Studiolla, joten siinä ei ole mitään väliä, miten luonnos on tehty. Tämä on tussattu taas kuitukärkikynällä ja siinä viiva on tuollaista hieman pyöreitä päistään. Jos viivoja vertaa, niin kun mä tekstasin tuolla manuscript-täytekynällä, niin viiva oli päistään paljon jämptimpää ja muutenkin tasalevyistä riippuen tietenkin terän kulmasta. Tämän huomaan varsinkin viivottimella vedetyistä viivoista. Kummaamisessa on oikeastaan kaksi ärsyttävää juttua. Toinen on se, kun pitää puristaa sitä kumia ja jyystää läpi koko paperiarkki. Varsinkin jos on monta sivua työstettävänä peräjälkeen, se on ihan perseestä koko touhu. Toinen ärsyttävä juttu on se vaihe, kun pitää päästä eroon siitä kumirouheesta, mikä jää killumaan siihen paperin päälle. Se on pikkasen kiinni siinä, että sitä joutuu huiskimaan. Sen voisi siirtää siitä sivummalle pöydälle, pyyhkiä kädellä esimerkiksi tai jollain sulalla, mutta käytännössä se johtaa vaan sotkuseen pöytään ja sitten sitä kautta ongelmiin. Mut nyt mä keksin sitten, että mä voin imuroida koko helkkarin paperin. Kun mulla on työhuone, niin mua ei mikään estä pitämästä imuria tuossa keskellä lattiaa vaikka viikosta toiseen, jos mua huvittaa. Mut ennen kuin mennään tekstaukseen, niin muutama sana tästä kynästä. Mä ostin ton täytekynäpaketin Nairobista 10 vuotta sitten. En muista kyllä mitä maksoi. Varmaan jotain maksi muutaman kympin. Mä en ollut edes avannut sitä vielä, ja silloin Nairobissa mä tekstasin vaan tuollaisella tekstausterällä sen vähän, mitä mä tein. No nyt mä sitten ajattelin, että mä vihdoin kokeilen sitä ja avaan sen pakkauksen ja näen, että toimiiko se edes koko kynä, vai onko ne kuivunut tai minkä laatuisia ne on. Pakkauksessa oli mukana tuollainen brosari, mistä näkee, että valmistajafirmalla ainakin joskus ollut semmoinen hauska kynänteräpalvelu, eikä postista se on voinut tilata uusia teriä kynään. Mä siis valkkasin niistä pakkauksen kolmesta terästä kaikkein ohuimman, ja se näyttäisi olla jotain 0,8 milliluokkaa. Oikeastaan se päätös kokeilla täytekynää johtui siitä, että mä kypsyin tähän kuvassa näkyvään tekstausterään, jota normaalisti käytän, kun halusin terällä tehtyä jälkeen. Onhan se kaunis, joo. Siinä on terän ylä- ja alapuolella tommosia kikkuja, jotka varaa sitä tussia, kun sen kastaa pulloon, mutta ongelma on, että pitää löytää sopivaa pullotussia, ja sitten se tussi ei kuitenkaan aina taho juosta siitä terästä sinne paperille niin kuin odottaa. Ja sitten aina kun sitä kastaa pulloon, niin siitä tulee enemmän väriä kuin silloin, kun se on loppumaisillaan siitä terästä se väri. Se toimii vähän samalla tavalla kuin hiusterä, kun taas toi täytekynä, niin se on niin kovaa terästä se kärki, että se ei leviä kyllä yhtään kuin sitä vaikka sitä kuinka painaisi. Tässä näkyy vertailuvuoksi vasemmalla terän ja oikealla täytekynän jälkeä, ja selkeästi toi täytekynä antaa enemmän anteeksi tuossa tekstatessa, eli sillä tulee paremman näköistä jälkeä. Mä oon yrittänyt hieman tutkia näitä jenkkilehtien tekstauksia, siellähän on ollut paljon tosi ilmiömäisiä tekstaajia, ja jälkikin on sitten sitä myöten aika eeppistä.
samaan ei ikinä pääse, ja oma tekstaus on noihin amerikkalaisiin verrattuna aika käpyisen näköistä, mutta voi lohduttautua sillä, että on riesana noin ääkköset, ja se vaikuttaa tietenkin siihen, että miltä rivivälit näyttää, kun sinne pitää laittaa niitä ää- ja ö-pisteitä. Enkä mä kyllä oikeastaan koskaan osannut päättää sitäkään, että pidänkö mä enemmän eurooppalaistyylisestä vapaammasta ja lennokkaammasta jäljestä kuin amerikkalaisesta lähes ladotulta näyttävästä ja teollisesta tekstausjäljestä. No, mutta mennään piirtämiseen ja siihen toiseen kynään, mikä tuossa alussa jo vilahtelikin, eli Spentellin sivellin tussiin. Tämä on kanssa ihan legendaarinen väline. Mä oon noita omistanut ehkä noin 15 vuoden ajan, ja tämä nyt oli ainoa kappale, mikä sattui käsiin, kun mä tuossa noita kynälaatikoita pengoin. Ja se oli tietenkin kuivunut, tai en tiedä, onko se kuivunut vai onko se haihtunut sieltä säiliöistä, tai sitten onko mä ollut niin kaukaa viisas, että mä oon tyhjentänyt sen silloin, kun mä oon edellisen kerran lopettanut sillä piirtämisen. Ja sitten Japanin tuliaisten sijasta mä kaivelin ja löysin sitten parikin tuollaista tussipatruunaa, mitkä sopii siihen. Ajattelin, että mitä me niitä turhaa säästelemään, että soitetaanpas paikalle ja katsotaan, kuinka se onnistuu. Usein tuommoinen on vähän sottaista hommaa noiden tussien kanssa läträäminen, mutta tämä kävi tosi siististi. Ja ainoa siinä oli, että toi ei heti kyllä herännyt toi kynä, että sitä joutui vähän tuossa aika pitkäänkin testaileen. Ja eikä ihan toisellakaan yrittämällä, vaikka mä sitä ravistelin, niin sitten mä päätin kokeilla tuollaista niin kuin fysiikan kautta tuttua kapilariimua, eli syöttää vähän nestettä sinne kärkeen, että jos se imis sen tussin sieltä mukaan sitten sieltä säiliöstä, kun sitä lähtee tuossa vetreyttelee. Mä laitoin siis vaan ihan varovasti yhden tipan vettä sinne tussin korkkiin ja annoin sen hetken aikaa hautua siellä, ja kyllähän se siitä sitten lähtee, kun sitä vielä vähän potkii. Piirtäminen tuolla oli tosi nautinnollista, mutta siihen palataan sitten seuraavassa jaksossa. Nämä molemmat nyt esitellyt kynäthän on tavallaan kepulivälineitä, eli vanhan koulun HC-piirtäjät käyttää tietenkin vain pullon kastettavia teriä ja siveltimiä. Niissä on hyvät puolensa ja itsekin tykkään paljon tietyistä siveltimistä, esimerkiksi jostain nailonin siveltimistä. Ja niistä on ollut tosiaan juttu jo tälläkin kanavalla tuossa värittämisen yhteydessä. Mutta kaikki noi tuollaiset siveltimet ja terät vaatii tosiaan se, että se löytyy sellainen hyvä pullotussi, tussipullo, jossa on hyvää tussia. Näitä muutamia tosiaan kokeilin sen terän kanssa, kun mä yritin päästä käyntiin tuossa tekstaushommassa, mutta se ei oikein lähtenyt, kun mä en ollut vuosia muistanut käännellä noita tussipulloja tai ravistella niitä. Että se on yleensä se tussin rakenne on semmoista, se aine on sellaista, että se menee semmoiseksi palloksi tai jonkinlaiseksi paakuksi, ja sit sitä on erittäin vaikea enää myöhemmin sitä kiinteämpää ainetta saada liukenemaan siihen nesteeseen ja sitä klönttiä. Ja sen jäljellä oleva neste taas on liian ohutta, eli siitä tulee ihan semmoista haileita jälkeen. Osasta noista muovipulloista tuntuu jo haihtuneenkin se tussi, että en tiedä. Mutta on näköisiä, kaikenlaisia niitä on tullut kokeiltua. Tämmöiset oli puheet tällä kertaa. Seuraavaksi sitten piirretään tuolla siveltimellä. Kommentoi aihetta ja tilaa kanava, ellei vielä ole tilannut. Moi ja moikka moi!